Elikkä moi kaikille. Mä pelaan tänään Growtopiaa. Ja täällä taustalla saattaa kuulua vähän jotakin ääniä. Mun äiti puhuu. Tänään mä voitan. Mä teen niinku vaan jotakin. Mä ihan jotakin vaan teen. Mä vaan pelaan tällä ihan, mutta en mä tee niinku mitään tiettyä. Mä vaan teen jotakin. Elikkä tässä on mun tavarat. Mä aloitin 2 päivää, kun mä aloitin tänne peli aikaisin. Mä oon pelannut tätä peliä vähän yli vuoden. Mutta kun minut skämmättiin ja mä lopetin tuon pelistä, mä aloitin 4 päivää sitten uudestaan ja mulla on tässä mun tavarat. Tässä on tämä, tuolla lisää. Täällä maassa jossakin on lisää näitä ja kaikki tämmöstä yksinkertaista. Ja kattokaa tuo ukkeli ilme, oottako mä täytyy pois tuo niinku. Näkyy kyllä paremmin. Kattokaa onko se lyö. Kattokaa se ilmettä. Kun mä laitan tämän. Tai sitten tämän. Niin käy. Oho, anteeksi. Ei enää pitkä. Ja täällä mä oon. Nyt tuli mun serkku. Tuossa on mun serkku. Se aloitti 2 päivää sitten. Ja mä oon sille vähän tavaraa. Eikä tää mun ja mun serkun yhteinen maa.
Eikä jos mä rikon näin. Mikä on kimballa se kuuhtuiseen? Oho, mä katon vähän TVtä, niin on. Missä mun serkku? Joo, elikkä mulla on sitä Golden Platformia ja ainakin vähän yli 1000 tirkkiä. Ja mä oon aika noob. Mitä paskaa? Miksi tyypän tekee noin? Don't scam me. Mutta äsken. Tämä on se paskamaa. Tässä on mun luokkalainen.
Elikkä Tosun luokkalainen Mekku. Henkka! No. Mihin pojat meni? Se meni kantamaan mitä tavaraa. Kuinka? Stop! Stop! Elikkä nyt mä en jaksa enää pelaa ja kattokaa tää ja laittakaa tykkäyksiä ja kommentteja. Elikkä heippa! Bye bye!